Moikka, Essi täällä. Kulutusluotto ja pikavippi sekoitetaan usein toisiinsa, vaikka todellisuudessa ne eivät tarkoita samaa asiaa. Tällä videolla käymme läpi kulutusluoton ja pikavipin eroja. Alkuun, mikä on kulutusluotto? Kulutusluotto on pankin tai rahoituslaitoksen myöntämä luotto, joka myönnetään kuluttajalle lainan hankintoja tai kuluttamista varten joko vakuudettomana tai vakuudellisena. Kulutusluotto on yleiskäsite yksityishenkilölle myönnettävästä lainasta ja sen suuruus voi vaihdella muutamasta tuhannesta aina 60 000 euroon asti. Luoton takaisinmaksuaika on sovittavissa 1-15 vuoden välille. Entä mikä on pikavippi? Kaikki ovat varmasti joskus kuulleet termin pikavippi. Pikavipillä tarkoitetaan pienlainaa, joka on korkeintaan muutaman tuhannen euron suuruinen. Pikavippi on nostettavissa tilille nopeasti, eikä sille tarvitse vakuuksia tai takaajaa. Pikavipillä on ymmärrettävästi huono maine, sillä aikoinaan niitä oli mahdollista saada jopa tekstiviestillä puhelimeen. Nopeasti tilille maksettavan pikavipin kulut ja korot voivat olla lainasummaan nähden korkeat, jonka takia pienikin pikaluotto kannattaa kilpailuttaa. Pikavipin korko voi olla korkeintaan 20%. Usein kaikista pienimpien pikavippien korot ovat lähellä 20%, kun taas suuremman pikavipin voi saada 10-15% korolla. Miten kulutusluotto ja pikavippi eroavat toisistaan? Pikavippi on perinteisesti pieni, muutaman sadan euron laina, jonka takaisinmaksuaika on muutaman viikon tai korkeintaan kuukauden pituinen. Pikavippi ja kulutusluotto ovat molemmat vakuudettomia lainoja, mutta pikavipin lainasummat ovat usein kulutusluottoja pienempiä. Kulutusluoton suurempi lainasumma mahdollistaa usein pienemmän koron, kun taas pienen pikavipin korko on usein isompaa vakuudetonta lainaa korkeampi. Kulutusluotoissa on myös yleensä pidempi maksuaika kuin pikavipeissä. Ennen syyskuun 2019 lakimuutosta pikavippien korot saattoivat olla jopa 100%. Pienimmissä lainoissa korkeat korkoprosentit eivät onneksi enää nykyään muodosta euromääräisesti valtavia kuluja, etenkään kun laina maksetaan nopeasti takaisin. Pienlainat on kuitenkin aikanaan aiheuttaneet merkittäviä ongelmia, etenkin jos niitä on otettu useammasta paikasta samanaikaisesti tai mikäli asiakkaan maksukykyä ei ole arvioitu riittävällä tasolla ennen luoton myöntämistä. Nykyään pikavippejä tai kulutusluottoa haettaessa maksukyky arvioidaan aina lainapäätöstä tehdessä. Eikä lainaa voi hakea ollenkaan, mikäli olet 20-vuotias, sinulla on maksuhäiriömerkintä tai sinulla ei ole vakituisia tuloja. Luoton myöntäjät kiinnittävät myös pikavippiä myöntäessä huomiota maksuvaraan aiempaa enemmän. Lainan ottaminen on aina sitoumus. Pikavipin rinnalla kulutusluotto on usein se kannattavampi vaihtoehto järkevämpien lainaehtojen ja kohtuullisempien kulujen vuoksi. Kannattaa kuitenkin muistaa, että lainan ottaminen on aina sitoumus. Ottamalla lainan sitoudut myös maksamaan sen takaisin sovitussa ajassa ja sopimuksen mukaisissa maksuerissä. Kulutusluoton ottamista on siis myös syytä harkita paitsi sen tarpeellisuuden, myös oman talouden näkökulmasta. Kulutusluotto ja pikavippi sekoitetaan siis usein toisiinsa, vaikka ne eivät tarkoita samaa asiaa. Nykyään pikavipit ovat säädellympiä vuonna 2019 voimaan astuneen kuluttajan suojalain vuoksi. Pikavippejä ei siis enää saa sellaisilla ehdoilla, joilla niitä aikoinaan myönnettiin. Mutta jos huomaa olevansa äkillisesti rahan tarpeessa, on kulutusluotto tähän hyvä vaihtoehto. Lainaa kannattaa kuitenkin ottaa vain silloin, kun sille on oikeasti tarvetta. Ja mikä tärkeintä, lainat kannattaa kilpailuttaa, sillä täten ne saa itselleen edullisemmin.